Hei, täällä on Elias. Joo. Elias. Ihan selvästi. Tykkäät sä mun uudesta maskista? Mä en edes tiedä, oliko se viime videossa, mutta joo. Mitä täällä on? OK. Joo. Onko se mitä offeria? Ihan samoja. Tai ei samoja. Siis. Ei mulla ole robuksia. Joo. Joo. Mä en yleensä tykkää puhua, joo. Järkevää. Mä oon muuten saanut tämän parkour-jutun. Mitään hyvää. Mä sain tämän. Ai. Hunter. Eiku, aa joo. Ei. Vaita. Mitä mun tii? Kill two friends. Ei mulla oo friendsejä. Mä oon yksinäinen. Vahahaha. No tämä tapas. Eiku se oli vahinko. Joo. Se oli ihan selvästi vahinko. Joo. Mitä? Edestä ei oo mitään. On vahinko. Mutta siis... Joo. Joku varmaan. Joo. Yksi plus yksi on yksi. Joo. Älkää sitten välittäkö, että yksi plus yksi on plus yksi. Ja ne on mun lemppari sana. Ja Ö on mun lemppari sana. Toinen lemppari sana. Joo. Eli siis... Eiku, mitä? Mitä yhtäkkiä tulin tähän? Ei muuta, mä menen muuten... Tuhma Pekka, tuu tänne! Ehkä voisin äyssyttää teitä, no kiva! Pääpää, puupui, pääpii! Tuu puhelimella! Jää, syö! Oikeesti, tuu! Okei? Okei? Kas mä haluun? Ei mä kuole! Jee! Onko mennyt pois? Onko eihän näköjään tuu pelaa, mutta siis... Ei haittaa. Ok, hän tulee. Esittääkö mä sua? Joo. Ok. Ok, tuli vähän. Ei peli asia. Mä huon, että mä voin. Eli siis, joo. Ai, mä oon häkkeri. Aika huono. Et pane pois, se lakaa. Pelaa vaan puhelimella, se ei lakaa. Puhelimella on ihan hyvä, mä oon pelannut. Ok, mä oon sit aika hyvä kuolemaan. Mennään treidaamaan. Ihan vaan huvikseen tietää, treidaaminen. Batman! Okoko chillisti. Mä voin treidata, mitä sä haluat. Mulla on. En mä halua tommoista, mulla on jo semmonen. No, mä laitan vielä tämmösen. Sinne tämmösen. Yritetkö sä flexata?
että en mä teille puhunut, mä puhuin muille tyypeille. Siis mitä sä nyt haluat? Ei mulla ole mitään muuta. Haluatko sä tämän? Siis mitä sä haluat? Mulla on nämä! Siis ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Mullakin on. Ehkä kun equippaan nämä, koska sitten... Joo, arvo kuka ostetaan? Minä. Mennään takas pelinään varmaan. Mennään sitten. No koko, treidataan vielä tämä. Haluatko et sä laita yhtään mitään. Ihan tosi. En mä anna sulla ilmaisen. Siis antaako tuo oikeesti mulle tämä? Please. Joo, näin aina tapahtuu. Se on vaan normaalia. Että joo. Että joo. Mulla on meni sohvalla. Ei kun joo, tuhmu Pekka. Onko hänen niin oikein nimi on Leo? Kutsutaan häntä vaan Leoksi. Ei vaan Innocent. Ai mitä, oot sä Innocent? Oot sä tässä samassa pelissä kuin minä? Se et ole Leo samassa pelissä kuin minä. Ota mä liivaan ja joinataan sua. Okay, liivataan ja joinataan Leoa. Elä sitten katso näitä. Ei. Outfit. Joo, se on. Se on semmoista. Joo, jos haluat puhua näitä tyypeille, niin sit sä voit tulla tänne. Ei ne kuule. Tai kyllä ne kuulee, mitä mä sanon. Siis... Hei! Tässä on... Leo, sä näytät super oudolta tuon maskin päällä. Ota. Okay. Mullakin on possusmaski. Onko sitä mä laitan sen? Haluatko? Niin, mutta se on näin ruma. No koko ei se ole ruma, chillatkaa kaikki. Mutta siis, joo. Mä olisin luullut, että tämä kestää vähän pitempään, mutta siis. Mä mikä mä olen. Joo, sovitaan. Jos sä et ammu... Ahaa. Arvaa mitä Leo tapetti. Ahaa. Eli siis, otetaan koina. Joo, otetaan vaan koina. Joo. Ehkä. Tai... Oota. Mä katson. Mä olen vielä 22. Joo. Ihan oikein. Seuraavassa videossa pelataan Minecraftia. Tai tämä ekana. Mä teen ne putkeen, eikä mä tiedä. Ai mikä possuressu.
Siis... Leo! Miksi mä tässä otan koina, kun mä oon jo maksasi? Mä oon ihan sanonut. Ja 20 €. Eikö mä voin kohta ostaa? Niinku katso. Joo, mä vaan nauran. Mitä fou tarkoittaa tässä? Ehkä tarkoittaa anime! Ok, party plan. On taas Team Anarchy. Arvaa mitä mennään, en. Ai mytik pyssy. Mistä sä sait sen? Millä levelillä sä oot? Mistä sä sait sen mytik pyssyn? Onko sulla yhtään legendaarisia? Onko mä vähän spektittää? Mä ehkä olen spektittaamasta. Mä menen parkouraan. Joo, parkouraan. Ei. Ja sä leo, että sun ääni ei kuulu tänne. Joo! Nyt kuuluu. Okay. Joo, tiedä sä, että sun ääni kuuluu tosi epähyvin. Joo! Ei tarvi nyt kiljua. Joo! Ei tarvi karjua. Joo! Chillisti. Joo! Okei! Okay. Sun henki haisee niin pahalle. Missä? Mitä sä... Hyi Salmeri. Ok. Joo, eli siis... Mikä sä olet? Ai mikä mä olen? No. No mä nyt... Mäkin kuolin. No nyt kun mä kuolin, niin... Ok! Ei! Me pois, okei. Okay, eli siis tää vid... Ei! Ei! Tehdä mitään. Mitkä sun ääni kuuluu tässä videossa? Hyvä. Okei. Tää video loppuu. Ei. Pa.